Kerhoradio. Juuse, sä oot nyt tämän päivän viettänyt täällä Hakiolla maalivahtileirillä, junnujen leirillä, niin minkälainen meininki täällä on ollut? Oli kyllä kiva olla mukana, oli paljon intoa nuorilla ja muistan itsekin, kun olin olla leirillä aina mukana, niin oli ne sillä kivaa, että tuli hyviä vinkkejä sieltä täällä, niin toivottavasti jäi myös näille niin nuorille hyvä fiilis. Muistuuko yhtään omat junnuajat mieleen, kun tänne tulee näille parrunpätkille opettamaan kilpiliimauksia? No joo, kyllä sillä noin muistaa aika elävästi. Ja silloin muistakas, niin Toivosen Hannu oli joku vuosi niin leirillä kanssa vierailemassa, mikä oli kova juttu. Okei. Sullahan on molemmat vanhemmat tehnyt pitkän uran opetusalalla. Niin kuinka tärkeäksi sä koet tämän junnutouhun ja panostamisen nuoriin? No onhan se totta kai niin kuin iso juttu ja varmasti niin kaikille nuorille se on niin semmoinen hyvä, että on niin kuin harrastuksia ja on niin kuin, että pääsee ryhmässä toimii ja sitä kautta myös niin kuin tietenkin valmentajat on vähän semmoisia kasvattajia myös siinä samalla, niin kyllä mä näen se positiivisena juttuna. No me eletään nyt elokuun alkua. Sä oot tuolta NRistä lomalla käytännössä. Minkälaisia nämä kesät on sulla? Niin kauanko sä ehdit aina Suomessa olla ja miten sä relaat kesän aikana? No kyllä siinä niin kuin nyt mä tulin esimerkiksi niin kuin toukokuun lopussa Suomeen, niin kerkee sillä ihan melkein 3 kuukautta kuitenkin Suomessa olla, niin tietenkin treenatessa menee sillä lailla valmistautua seuraavaan kauteen, mutta totta kai niin sitä haluaa niin kuin nähdä kavereita ja perhettä mahdollisimman paljon ja sitten niin tehdä vähän reissata ja tehdä muitakin juttuja. Jotenkin täytyy pitää kuitenkin kuntoa yllä. Joo, kyllähän se totta kai, mutta joo, kyllä sitä niin kuin tulee niin tietenkin päivittäin salilla ja sitten jäällä käytyä ja tennistä ja padelia pelatessa, niin kyllä ne päivät niin kuin pitkälti urheilun parissa menee. Onko teillä joku ryhmä muita NHL-pelaajia vai miten sä jäällä niin vietät aikaa? Kenen kanssa? No joo, siinä niin yleensä Salmisaaressa on semmoinen isompi ryhmä niin kuin vähän ketä kaikkia tuolla pääkaupunkiseudulla asuu, niin siellä on hyviä jäitä ollut aina. No katsotaan Nashvillen viime kautta. Te sijoituitte läntisen konferenssin ylempään puoliskoon. Palasitte vuoden tauon jälkeen pudotuspeleihin, mutta siellä tuli noutoja taas. Ja avauskierroksella niin kuin toissa vuonnakin. Nyt Vancouver oli parempi. Minkälaiset fiilikset kausi jätti? Kyllä se sillä paljon nälkää, että varsinkin pelattiin nousujohtainen kausi ja pelattiin hyvin keväällä ja sitten vielä playoffissakin tuntui, että ei olisi ollut vääryys, jos vaikka siitä jatkoon oltaisiin menty, niin kyllä se sillä paljon jätti nälkää ensi kautta varten. Sä pelasit ensimmäisen NHL-ottelus Nashvillen riveissä marraskuussa 2015 ja joukkueeseen ihan todella niin murtauduit kaudella 18-19. Nyt oot 6 täyttä kautta pelannut siellä, 8 kautta kaiken kaikkiaan. Niin minkälainen matka tää on ollut? No nopeasti on mennyt, mutta totta kai niin ollut siistiä on saanut olla sillä hyvissä joukkueissa ja silloin niin lähdin sinne niin AHL:ssä. Milwaukee oli hyvä paikka aloittaa, meillä oli hyvä joukkue ja siellä hoidettiin asiat hyvin ja sitä kautta niin kun pääsi ylös, niin myös siellä oli silloin hyviä joukkueita, oltiin playoffeissa aina, niin, mutta joo, nopeasti on mennyt, jos sellainen taaksepäin katsoo. No sä solmit hiljattain pitkän diilin taas Nashvillen kanssa. 8 vuotta, yli 60 miltsiä. Tämä oli nyt jo 3. jatkosopimus seuran kanssa, niin ne näköjään tykkää susta, kun ne haluaa sut siellä pitää. No joo, niin se on kiva viesti siihen niin kuin sillä, että ja itsekin on sillä viihtynyt olla, niin tavallaan molemmilla on ollut samat tavoitteet noissa neuvotteluissa, niin mielellään siellä pelaisin niin uran loppuun asti. Olisi noin minkälaiset sopimusneuvottelut tällä kertaa? No sillä niin oli molemmilla sama tavoite ja oltiin samalla kartalla, niin sillä suht nopeasti noihin, jos mietitään edellisempiä, että tietenkin sillä niin saatiin se hyvillä mielin maali. Mitä sä ajattelet muuten jatkosta Predatorsissa? Ei tykkää niin kuin mihin suuntaan ollaan menossa ja tietenkin nyt saatiin kovia vahvistuksia lisää niin, ja siellä on paljon nuoria myös, niin tykkäsin siitä, että sen takia myös halusin niin kuin pitkään jatkaa. Onko se millainen kaupunki? On kyllä tosi kiva kaupunki. Että paljon se on kasvanut sillä vuosien saatossa, mutta kuitenkin siinä on semmoinen niin kuin
niin kuin hyvä yhteisöllinen henki, että vaikka iso kaupunki onkin, niin hyvä fiilis. Perinteinen countrykaupunki, onko sulla muutama maku ehtinyt muuttua tässä vuosien varrella yhtään? No en mä siihen countryin oikein ole sillä päässyt kiinni, vaikka siellä tietenkin sitä joka päivä kuulee, mutta muuten aika lailla musiikki menee laidasta laitaan. Okei. Olisiko yhtään kiva pelata jossain muussakin seurassa vai onko se vaan hyvä, että saa olla samassa jengissä koko ajan? No itse ainakin toistaiseksi ollut tyytyväinen, että on ollut tuolla, että en ole sillä lailla haikaillut muualle. Tietenkin riippuu aina tilanteesta. Niin ensi kaudelle minkälaisia odotuksia? Teillä on hyvä jengi. Sulla on Nashvillessä oma asema aika vakaa. Siinä ei taida olla hirveästi mitään sellaisia selkeitä uhkaajia takana. No tietenkin se pelipaikka kuitenkin pitää aina niin ansaita, että se ei käy hyvä, jos lähtee niin kuin liian takki auki. Että totta kai haluaa itsekin niin kuin vielä kehittää itsensä maalivahtina ja sitä kautta auttaa joukkoita mahdollisimman paljon. Onko sulla oma paketti kuinka valmis? Onko mitään kehitettävää? No sehän tietenkin on vähän se suole, että aina on jotain, mitä voi parantaa ja aina katsellaan varsinkin kausien jälkeen, onko jotain, mitä voidaan vähän viilata kesän aikana pelissä, mutta se tavallaan se suola tässä hommassa myös. Sut nimettiin Suomen Four Nations-joukkueeseen 6 nimetyn pelaajan joukkoon ja ainoana molarina, kun kaikki joukkueet huomioon ottaen. Kuinka hienoa on päästä pelaamaan semmoisia pelejä? No on totta kai tosi siisti juttu, että heti kun siitä turnauksesta ilmoitettiin, niin sillä oli ollut tavoitteena olla mukana, niin tietenkin oli kunnia, että sai nyt jo siihen niin kuin nimetyksi tulla. Mutta totta kai niin kuin odottaa sitä tosi paljon tietenkin, niin pitää ensi kaudella myös hyvin vetää, että siellä pääsee kanssa pelaamaan. Niin viime kesänä MM-kisat jäi sulta tietysti tuon sopimustilanteen takia pelaamatta. Onko sulla kuinka pitkä aika viimeisistä maajoukkuepeleistä? Niin on siitäkin, ja sitten 2016 mä olin viimeksi kisoissa, niin sillä kiva on palata niin maajoukkojen hommin kanssa. Niin justiin, ja tää ei ole mitkään MM-kisat, vaan täällä on todellakin kaikki maailman parhaat pelaajat. Niin. Joo, se on kiva, että nyt pitkästä aikaa jääkiekossa taas, kun miettii, että monessa muussa lajissahan se on se, että niin vähän useammin on niitä kisoja, missä on tollain. Niin kiva, että nyt lätkässäkin pitkästä aikaa. Kyllä, just näin. Miten kauden aikana, niin tuleeko kerhon otteita seurattua? Kyllä mä noi kaikki tulokset katoin ja muutenkin sillä lailla tykkää urheilua katsoa, niin pelejä sillä ei tule juuri nähtyä, mutta kaikki tulokset tulee katsoa. Entäs Fopsia, sä oot kuitenkin Forssalla lähtöön? Niin, no sitä vähän harvemmin, mutta joo. Toi Forssa tulee aina esiin. Kyllä mä niinku hämeenlinnalaislähtöiseksi mä ite niinku. Okei, sä katot itse. Niin, kyllä, että ei niin paljon tule Fopsia seurattua. Niin, sä oot 29-vuotias ja maalivahdiksahan 29 on aika nuori vielä. 8 vuotta menee äkkiä tuolla Pretsissä, niin näetkö, että voisit pelata joskus vielä Suomessa tai jopa kerhossa? Niin, ei sitä ikinä tiedä aina mihin elämä vie, niin ei voi ikinä sanoa ei mihinkään, että sen näkee sitten. Jäädään seuraamaan. Juuse, kiitoksia ja tsempit ensi kautta. Joo, kiitos.